telkkarissa on hompeleita. Sinkkuillallinen on hyvä sarja, mutta no, ei se ole moni haitta. Vaikka on miespareisin. Ja hierontayksikkö tuli siihen. Meinaa vaan olla terävät piikit siellä. Nytkö se loppui jo sessio siihen? No ei ollut pitkä tällä kertaa. Josh 3 stars, but will he be back for seconds of him?